Ai moi! Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut tutustumassa avaruuden mysteereihin. Skiffi-seikkailu The Last Starfighter on sekoitus paluuta tulevaisuuteen ja tähtien sotaan. Päähenkilö Alex asuu köyhässä Trailer Parkissa perheensä kanssa, mutta hän haaveilee jostain suuremmasta. Seuraamme siis Alexin kasvutarinaa ja saamme myös oppia avaruusmatkailun saloista hänen kanssaan. Periaatteessa Alex on siis tämän leffan Luke Skywalker, ja itse asiassa kohtauksessa, jossa Alex saa kuulla, ettei hän pääse valitsemaansa yliopistoon opiskelemaan, ainoa mikä puuttuu on se, että hän kävelisi hiekkadyynille katsomaan kaksoisauringonlaskua. Vapaa-aikansa Alex käyttää pelaamalla Starfighter-nimistä kolikkopeliä. Mukana onkin huvittava kohtaus, jossa Alex on viimeinkin rikkomassa pelin ennätystä ja koko naapurusto kerääntyy kannustamaan. Mutta sellainen tietty naivi positiivisuus sopii just täydellisesti just tällaiseen elokuvaan. Paljastuu, että peli onkin testi, jonka avulla Alex rekrytään taisteluhävittäjälentäjäksi ulkoavaruuden pahista vastaan. Alexin poissa ollessa häntä tuuraa maan päällä robottimainen klooni. Ja sivujuonena seurataankin tämän kloonin toilailuja, kun hän yrittää ylläpitää suhdetta oikean Alexin tyttöystävän kanssa. Alex on aluksi vastahankainen sotaan liittymistä kohtaan, mutta kun avaruushyvisten päämaja tuhotaan, hän ymmärtää, että hän on viimeinen toivo ja hänen on pakko lunastaa kohtalonsa viimeisenä tähtitaistelijana ja pelastaa universumi. Erikoistehosteet ovat todella laadukkaat. Okei, nykypäivän standardeilla tietokoneanimaatiot näyttää joltain ikivanhan pelin grafiikolta, mutta 80-luvulla ne ovat olleet erittäin edistyksellisiä. Starfighter onkin Tronin ohella ensimmäisiä elokuvia, jotka nojaa tietokoneanimaatioihin näin vahvasti. Tuotantoarvot ovat muutenkin kohdallaan maskeerauksesta valaistukseen. On tavallaan jännä, miten hyvä leffa tää on, vaikkei tuotantotiimissä tai näyttelijäkaartissa ole yhtään sellaista kaikkien tuntemaa superstaraa. Mutta en kuitenkaan yhtään halua vähätellä tekijöiden skillsejä. The Last Starfighter ei ehkä ole maailman omaperäisin elokuva, mutta se on erittäin viihdyttävä. Siinä sekoitetaan teiniromanssia suureen avaruusseikkailuun. Onkin oikeastaan harmi, ettei elokuva ole yhtä tunnettu kuin vaikkapa just Paluu tulevaisuuteen. Jos siis bongat leffa jostain, niin kannattaa tsekata.